Me jatkamme semmoista teemaa, We're going to continue with the theme. joka olen puhunut, As we'll be opetanut tai saarna or preaching about 3 kertaa jo. already 3 times. Ja tämä on 4 kertaa. And this will be the 4th. Mutta ensin avaamme Raamatun roomalaisille. Yeah, let's see. Romans, the Bible. We open. Mä en ole puhunut mitään Laurin kanssa puhelimessa, mutta kuitenkin täällä on Jumalan pyhä henki, I joka haluaa haven't spoken anything with koskettaa on the phone, teemaa. but the Holy Spirit wants to touch this theme today. Jumalan henki haluaa, että meidän usko kasvaa, Wants our meidän usko faith vahvistaa, to be strong että and pysymme jo strengthened, lujana that we Herrassa. stand firm in the Lord. Tämä on tosi tärkeä meidän sielumme, This is a very important thing. meidän lihan vastaan, Against our meidän flesh, synnin vastaan. against our sin. Jumala haluaa, että puhdistaa God meidän wants to elämää. purify our lives. Jumala tahto puhdistaa meidän God sielumme. wants to purify our souls. Jumala haluaa, että olemme hänen God alamainen, wants us to be olemme submitted totelemme to Him häntä. and to obey Him. Sitä varten, että Jumala haluaa For that reason, God, puhua meille hänen sanansa kautta. through His Word, Ja kaikki mitä me opimme and täällä all that we learn on here, tärkeää kautta me saamme Jumalan sana. using the same Word of God. Jumalan sana myöskin se puhdistaa The Word of meitä. God is the one that also purifies us. Okei. Muistamme silloin, kuka oli ensimmäinen Remember then, who was the first olento being or creature kapinallinen, who was Niin, rebellious? joka oli kapinallinen. joka oli kapinallinen. Muistatko, Who was? kuka oli Who was ensimmäinen? the first one? Lucifer. Lucifer, Lucifer. joka on vihollinen, Who is diablo, enemy, satana. devil, Hänellä on karme, the serpent, vanha karme, the serpent, lohi, the dragon, lohikarme. the dragon also. Se, joka kinasa palvonta The one that they ja worship joka ravintola, and every Chinese Kiinan restaurant, ravintola voi nähdä you semmoista can see that dragon lohikarme. there. Halleluja, mieti. Think about it. Jumala, vihollinen on tosi The enemy viekas. is very Jumala, Jeesus Kristus nimessä nuhtelemme. we will rebuke Vihollinen, hän on the tosi enemy, viekas. Jesus Christ. He's very cunning. Semmoista ensimmäinen kapinallinen, vanha karme ja monet uskonto, And many religions, monen uskonto, myöskin meillä ole merkki, they also käärme have myöskin. symbols of Ja serpents. voimme nähdä sen merkki jossain We see paikassa this, myöskin, this snake joka everywhere. edustaa vihollinen. Muistatko, että Jumala kielsi israelilaisille ja kieltää myöskin, että palvonta epäjumalan ja tehdä mitä tahansa semmoista, joka edustaa maailmaa. God is the one that wants to do something. Jumala kieltää palvonta epäjumalan. Kuvia ja semmoista kaikki pitää tosi varovasti, koska monet ei tule Jumalalta, tule uskonton kautta From God, they come from tai religions semmoista or lähkon such sects. esimerkiksi mormonilla ole myöskin vapaamuurari symbologia. Freemason symbols. Maailmassa ihan tauna, monen uskonto myöskin ne ole tauna myöskin, että symbolia, amuletia ja semmoista kaikki. Muistatko yksi asia? Remember one thing. Jumala sen takia kielsi meitä, että kautta semmoista, joka se on Jumalan vasta. Those things that are against Sen takia Jumalan and that's why puhuu meille. God is speaking to us. Mutta ensimmäinen kapinallinen ole vihollinen, edustaa vanha karme Represented by tai the serpent lohikarme. or the dragon. Satana Lucifer, miksi hän on tahti? Sen takia satanan symboli, satanistin symboli, satana on tahti They myöskin. also have the star Se on tahti myöskin. as a symbol. Sen takia yksi asia, Jumala on tosi viisas. Jumala on, God is very, very wise. sen takia se sanoi israelilaiselle, älä katso taivas, tahtia, kuu, aurinko. Mieti mitä Jumalan nimissä. Stars and the Ennen kuin uskonto oli se ollut olemassa, Jumala kielsi israelilaiselle, älä katso taivas, not to look at the skies, aurinko, the sun, kuu, at the moon, tahtia, at the stars, että te voi palvontaa. so that they would worship. Mieti mitä Jumalan nimissä. God has been so wise, think about it. Ja se on totta, nykyaikaa me katsomme satanismi, että Because we have seen satanisti these kautta satanic things. lohikarme, Yeah, Satanists are using Karme, dragons on snakes, tahtia ja paljon symboleja. stars and other symbols. Mutta kiitos Herralle. Thank the Lord. Meillä yksi on symboli, joka on meissä. Se Jumalan henkisineti.
the seal of the Se, Holy joka Spirit, puhuu meidän kautta. that is the one who Jumalan seals to henki us. sineti on meidän Is todistus. our Amen. witness. Amen. On tärkeää. That is true. Menemme sinne We go roomalaiselle to Romans 7. chapter 7. Okei, ensimmäinen kapina oli vihollinen, sitten This was the enemy. Then, kuka olet sitten? Ketkä oli? osa enkeleistä, jotka lankesivat. Kadotuksen enkeli. So these fallen angels, 1/3 of Sitten them fell. siellä myöskin paratiisi tapahtui, And what happened? joka oli Jumalan vastaan. Who was against God there Kuka oli siellä paratiisi? in paradise? Who rebelled against God? Adam ja Eeva. And Eve. Ja sitten Adam ja Eeva, Adam and Eve. Kai. Kain, And that Cain. Kain. Cain was a rebellious also. Mutta se on mielenkiintoinen myöskin tällä Raamatulla me puhumme tänään ja me loitamme myöskin Find this meidän sisimpäin kapinallinen. our innermost being. Uskomatonta. also rebellious. Onko meissä on joku myöskin, joka on kapinallinen? That is rebellious. Onko sissä jotain kapina? Onko meissä joku on kapinallinen? Is there something Joka on sinun vastaan. that is against you? Jumalan vastaan sinun Against vastaan. God, against you. Tänään me katsomme. That's why we're going to check this topic today. Luemme roomalaiselle 7:23 jäi. Romans 7 and Me luemme verse paljon Raamattua tänään. 23. We're going to read a lot of things from the Bible today. Lueme. Pero veo otra ley en mis miembros que se revela contra la ley de mi mente y que se lleva cautivo a la ley del pecado que es en mis miembros. Of sin. Mutta jäsenissäni minä näen toisen lain, joka sotii minun mieleni lakia vastaan ja pitää minut vangittuna synnin laissa, joka minun jäsenissäni on. Tämä asia. Mikä on laki? What is a law? Esimerkiksi täällä parlamentissa perustaa laki, joka They have koko kansa pitää olla alamainen ja totelle. Ilman muuta. Mä puhun semmoista laki, joka parlamentissa perustaa valtio, mutta se ole oikein, Those are the right laws. joka ei perusta suntia. Those that are not. Mä puhun tämä. sin. Ei semmoista, joka perustaa suntia, I'm not ei. talking about laws that are. Kohta me näemme, mikä laki se on. Laki se on. Soon we're going to see what. Mä puhun semmoista laki, joka se sanoo sinulle, I'm talking about a law that tells you älä mene yli nopeus, kun ajaa auto. exceed the speed limit. Mitä tapahtuu? What happens? Jos ihmisiä ei totele, If people don't obey this, voi tulla onnettomuus. accidents can happen. Älä läpi, Don't. ohi, se on, kun ole stop, ole punainen, valoliikenne on punainen. Alla Red lights. ohi. Red lights. Don't Miksi? drive past them. Why? Koska voi tulla vakava onnettomuus. And very Voi serious tapahtua accidents sinulle can itse occur. paha For you, ja voi bad tapahtua things can toiselle happen. paha. And for a bad Monet for ihmiset other persons and bad kuolevat sitä varten, kun ihmisiä ajaa ja ohi punaisten, valoliikenne punaista. in the traffic. Se ole tapahtuu paljon. Monet kuolevat. Koko perhe on kuollut. The whole family. Lapsia ja kaikki mikä tahansa ihmisiä kuolivat. People Sen takia laki on semmoista, joka varoittaa meitä, that warns us että se auttaa meille, että tekee parhain meidän elämää. to make our life. Mutta jos me emme totele semmoista lääkiä, mitä tapahtuu, Don't obey these laws. se tulee kuolemaan. Death comes. Voi tuhota sinun elämää. Destroy your life. Miljoona ihmisiä, Billions of people, kun eivät totele when they don't obey liikenne the traffic code laki. or the laws of the traffic, Monet ole vamma, jäädä vamma people have ja monet kuolevat. disabled Sitä varten. and many have died. Sama juttu, että Jumalan on käskynyt meitä, on laita ihmisille käsky, että totele That hänen käsky. would obey. Mitä tarkoittaa? What does it mean? Totele hänen käsky tarkoittaa, että menee meille hyvin, ei paha. It would go well. Jumala kun perusta laki, When God, se perusti, koska hän tiesi koko hänen kanssa, se menee pielessä. because he knew that his whole people would go. Sen takia Jumala on laittanut lähen sen kautta, että ne ymmärtää, jos te tottelette, mitä minä sanon teille, se menee hyvin. Mutta te ette tottele, se menee teille paha. It will be bad. Mutta But sunilla, sin, omalla
laki. He has also his own law. Mikä tää on? What is it? Ja missä synti on? And where is sin? Missä on synti? Where is sin? Synti voimme löytää ulkopuolella We can find sin outside tai meissä. or in ourselves. Milloin? When Kun meidän liha, se kapina Jumala vastaan. flesh rebels against God, Se tulee synti, eikö niin? then sin will appear. Ja mitä tapahtuu, ja minä tottelen What happens syntiä? if I obey sin? Onko synti tekee hyvin Will sin do good tai tekee or paha? does it do evil to me? Mitä tekee? What does it do? Paha. Ja kenelle tekee paha? Jumalalle To God tai meille? or to us? Meille? To us. Jumalalle ei tapahtu mitään, koska pahuus tai synti ei voi koskea Jumalalle. Koska hän on suuri valtia Jumala. He's the great Hän on suuri Jumala. He's the great God. Ei paha voi koskea Jumalan. Evil cannot Ei synti voi koskea Jumalan. Ei vihollinen voi kiusaa Jumalan. tempt God. Ei. No, Mutta voi kiusaa meitä. but he can tempt us. Synti tekee pahaa. Sin does evil things. Luemme 7, We're gonna read from tai luemme, mä haluan selittää, tämä espanjan kieli I'm on gonna explain this. rebelde. Se rebella, eikö se hermana? Ja suomen kieli on soti. Yeah, this is Soti. warring. Se on mielenkiintoista. The law of man. Okei. Espanjaksi sanotaan, että on kuriton, Rebels. niin kuin mielen Pero lakia otra vastaan. en mi miembros que se revela. Revelarse. Eli kapinoi. Niin. Kapinoi. Suomi, se on tosi tärkeää. Mä tykkään paljon sen takia, että erillä kielillä tällä kun me tutkimme raamatun, koska me voi löytämme semmoista, We can find. kumpi on voimasana. See which kind of word choices in the Sen takia, että Jumalan sana, onko Jumalan sana on heikko Is the word of God tai voimasana? weak or word of power? Mikäläinen on Jumalan sana? What is our word? Voima! Ei ole heikko. It's powerful. It's not weak. Sen takia, That's why. enemmän kuin me kautamme oikein, alkuperäinen oikein, se sana, se on enemmän voimaa. It has more power. Eikö ole? Isn't it so? Suomen kieli on luopumus, There's luopu. to fall away. Mikä toinen oli? Luopu, Uh, kapinallinen. rebellion. Se oli vielä niska, mikä se on? Uppiniskainen tai niskuroiva. Niskuroiva. And stiff neck or like. Ja vielä me löytämme yksi soti. And then we see warring. Another word. Onko soti, vaan niin kuin sota? It's like wage war. Sieltä tulee sota. The word. Miksi from there. maailmassa tapahtuu sota? Why are there so many wars in this world? Koska ihmisiä on Because kapinallinen. people are rebels. Sen takia tulee That's sota, why eikö näin? there's so many wars, isn't it so? Ja kun Paavali puhuu meille, puhuu romalaiselle, In the Romans, Paavali puhuu Jumalan sanansa kautta meillekin. God is also speaking to Paul. Sinussa ja minussa, In you and me, koko seurakunta, the church, me olemme sodassa. that we have a war inside us. Kenen vastaan? Against who? Liha Against the flesh. haluaa The flesh tehdä syntiä, to commit sin. olla Jumala vastaan. To be Amen. against God. Mieti. Think about it. Meidän liha haluaa meissä tehdä synti, olla meidän vastaan. And to be against us also. Mitä tapahtuu, jos me tottelemme syntiä? We obey sin. Alussa In the beginning, se on nautinto. it can bring enjoyment. Se on hyvä. Nautinto, himoja. Enjoyment of the lust of the flesh. Mutta vähän aikaa. First, slowly, short. Mutta mitä tapahtuu sitten, What happens then? kun synti menee When syvempi? sin will go deeper. Mitä tapahtuu? What happens? On vangittu. Then you are bound. Ei tuntu vapaa. You're in prison. You're not free anymore. Tulee suru. You are sad. Miksi tulee suru? Why is there sad? Jos me olemme uskovainen, If we are believers, me olemme uskossa. Se suru tulee, koska me tiedämme, synti meissä on tehnyt paha meidän Jumala vastaan. done something evil against God. Koska me tiedämme, jos sinä olet uskovainen, minä olen uskossa, olemme uskossa. Jo me teemme synti, se synti ole Jumala vastaan. Ei työdä ilo, ei työdä ilo. Alussa In the beginning, kaikki hyvin. everything Ei ole tapahtunut mitään. has happened.
Koska liha nauti. Flesh enjoys it. Tosi hyvä. Oh, yeah. Mutta mitä sitten? But what then? Kun Jumalan henki tulee ja koskee. When the Holy Spirit comes and touches you. Semmoista asiaa, mitä sinä harrasta, sinä teet, ei otollista Jumalan. Jumala on pyhä ja siellä missä Jumala on pyhä paikka. Jos se Jumalan henki asuu sinussa, tarkoittaa se pyhä asuu sinussa. Tarkoittaa, että missä on sasta Jumalan henki ahdistaa. The Holy Spirit is grieved. Jo pyhä henki ahdistaa, pyhä henki ei pysty auttaa, vain että sinun synti vie sinulle kaukana Jumalan. Pyhä henki. Ole sunissa. Jos me olemme kaukana Jumalalta, onko meidän liha voi olla ilo? Ei pysty olla ilo. Tulee tuska, ahdistus. Ei ole voima, heikko. Ei jaksa. Synti voi viedä ihmisiä tuntua semmoista kuolemaan. Ja tehdä, monet ihmisiä ajattelee tehdä sen takia itse murhaa. Koska me antamme lihaa nautinto sunin kautta. Me antamme lihaa syntiä. Ja kun me olemme synissä, ei mitä tapahtuu. Se on kahleessa. Ja sitten kun olet kahleessa, ei ole voima, ole heikko, ei pysty. Koska synti ole vienyt sinulle kaukana Jumalasta. Ja enemmän kaukana me olemme Jumalasta, kyllä se on vaikeampi vielä olla vapaa. Sen takia vihollinen haluaa ottaa ihmisten Jumalan lahna olosta. Poista mahdollinen vähän kaukana Jumalalta. Kaukana. Se on parempi. Ole lähellä. Kuin kaukana. Parempi. Katsotaan ensimmäinen Pietarin kirja 2. We're going to see 1 Peter chapter 2. Ensimmäinen Pietarin kirja 2 ja 11. And verse 11. Apártese del mal y haga el bien. Busque la paz y sígala. And pilgrims, abstain from fleshly lusts, which war against the soul. Okei. Se synti tekee meille... Onko se ensimmäinen Pietari? Ensimmäinen Pietari. Ja 11. Ensimmäinen Pietari 2. Onko se 2 mahdollista? No, Joo, se onkin. Ensimmäinen Pietari 2.11. 2.11. No se oli 3. 2.11, mutta kuitenkin se kuuluu täällä. Amado, yo ruego, yo. 2.11. Me kautta sitten myöhemmin sen, mutta paikallisen. Amado, yo ruego como extranjero y peregrino que os tengáis de los deseos carnales que batallan contra el alma. Rakkaani, niin kuin autoja ja muukalaisia, minä kehoitan teitä pidättymään lihallisista himoista, jotka sotivat sielua vastaan. Onko se soti? Joo, sotivat sielua vastaan. It says in Spanish rebellion. Eikö ne Raamatun nimasta? Mitä se tarkoittaa? What does it mean? Sen takia, että seurakunta, siinä minä pyydämme elämään pyhässä hengessä, koska jos me elämme pyhässä hengessä, varovasti meidän liha voi valtaa meidän henki. If we are not living the Holy Spirit, we have to be careful. Ja mitä tapahtuu, jos meidän liha valtaa, valtaa meidän liha? Mitä tapahtuu? Rule over our Se on niin kova taistelu. It's such a big battle. Kova taistelu. Such a harsh battle. Muistatko, aina kun on sota, Every time ensimmäinen sota, toinen sota, maailman sota, yksi maa, toinen vasta. nation was against another nation. Mutta But joko aina haluaa voittaa. one of them always wanted to win. Esimerkiksi
Suomi haluaa voittaa Venäjä. Of course, for example, Finland won. Kyllä Suomi on voittanut Venäjä toinen sodan aikana. Anteeksi Putin, mutta se on totta. Had victory over Russia during the Second World War. Mutta silloin oli Jumalan, Suomen kansa oli. But then Silloin Finland, oli nöydä, kun monet seuraavat, että Jumalan. many people followed God. Mutta nyt on aika vaarallinen. But nowadays, Voi häviä Suomi. nowadays Voi häviä Suomea, koska Suomi on antanut selkä Jumala. Finland has turned its back to God. Se on vaarallinen. It's dangerous. Tulee Venäjä. Voi olla, että Jumala voi kurittaa Suomen, koska Suomi antaa selkää Suomi antaa selkää Jumalalle. Ja muistatko, aina Jumala on kurittanut Israel kautta toinen valtamaa. Babilonia, Syria, Assyria, Kreikka, the Greeks, con valta, Roma con valta. Romans who cover Israel. Semmoitan kautta Jumala on kurittanut Israel, kun Israel oli Jumalan vasta, oli kapinallinen. Eikö totta? Isn't it true? Mutta silti, Still, silloin kun Israel hyväksyi, mitä tekee Jumala vastaan, oli kapinallinen Jumala vastaan ja tekee parannut, Jumala tuo hänelle voiton. then God gave them victory. Ja hän antoi voiton. And God gave victory. Samalla tavalla on meissä myöskin, Then same kun me way, olemme Jumalan vasta, kun meidän liha haluaa tehdä suntia, elää sunissa, live in sin wants to commit sin. kyllä, että me olemme Jumalan vasta. We are against God. Mutta But kun niin on kova sota, when the war is so samalla tavalla, harsh, then the same way, jo kaksi maa if two nations taistelee, are battling, yksi haluaa voittaa. one of them wants to win. Mutta se, joka haluaa voittaa, kumpi haluaa voittaa, pitää taistella niin kova. Battle so hard. Toinen pitää tuhota toinen, The other needs to destroy the other. että yrittää voittaa. Mutta yksi yrittää voittaa. But one of them wants to win. Ja se on niin kova taistelu. It's a big battle. Samalla tavalla myöskin Same way, meidän henki our spirit haluaa taistella meidän lihan vastaan, against että meidän henki otollistaa Jumalan. pleasing God. Onko meidän henki haluaa otollistaa Jumalan? Kyllä. Mutta liha taistelee meidän henki vastaan, emme otollista Jumalan. Emme totele Jumalan. Liha ei halua totele Jumalan. Liha haluaa, että totele vihollinen. Ja vihollinen haluaa, että voittaa. Tämä taistelu. Win this battle. Kenen riippuvuusta tämä voitto? Kenestä? Of whom is the victory dependent on? Onko se kysynyt? Niin, että kenestä se voitto Kenestä? riippuu? Yeah. Voi tulla tämä voitto. Going to decide on this victory. Onko pyhä henki meissä? Is it the Holy Spirit in us? Onko? Halleluja. Jos pyhä henki on meissä, Raamattu sanoo, se joka on meissä on suurempi se joka on Maailmassa. maailmassa. Halleluja. In the world. Ja kuka on se joka on maailmassa? One who is in the world. Jeesus Kristo ennen kuin lähtee taivaaseen, se sanoo opetuslapsi, That minä ei jätä teidän yksin, minä rukoilen, minä pyydän isäni, my Father että antaa teille lohduttaja. comforter. Kuka oli se? Who is the comforter? Pyhä henki. The Holy Spirit. Koska Jeesus Kristo minä lähtee, koska mulla ei ole tekemistä The prince of the world is Principe. Tämän maailman tämän maailman kanssa. ruhtinan kanssa. Prince of this world. Mieti mitä Jumala niin viisas. Mitä niin Jumala niin viisas. Opetuslapsi pelkää. Mitä me teemme Jeesus Kristo sinä lähtee ja sinä What jätä are we going to do if Jesus Christ leaves us? meidän tällä. What are you going to leave us here? Mitä Jumala me teemme? Mitä Jeesus teemme? Sinä lähtee oikein, mutta What we? kuka auttaa Who's meidän going to help us epäusko? Kun epäusko tulee when unbelief hits us? ja pelko tulee, ahdistu ja sairas tulee, kuka auttaa meille? Jeesus. Jesus. Jeesus on suuri rakkaus. Jesus is great love. Älä huolehtia, He says, don't worry, opetuslapsi. my disciples. Minä rukoilen Isä, I will pray the Father. lähetä teille lohduttaja, joka tulee ja ole teissä. And he will be in you. Sen takia That's why. vihollinen ei ole pystynyt voittaa sinua
to defeat you. Koska se, joka on meissä, Pyhä Henki on antanut meidän voimat taistelemaan. Vaikka vihollinen yrittää tuhottanut sinun elämään, hän ei pysty, koska se, joka on meissä, on suurempi, joka on maailmassa. Se, joka maailmassa on vihollinen ruhtina. The prince of the world is in the world. Amen. Se, joka on meissä, Pyhä Henki. The one who is in us, the Holy Spirit. Sen takia, kun liha haluaa Flesh wants nauti, to find. kun liha haluaa tehdä syntiä, The flesh wants to Pyhä Henki tuli ja sanoi, then sinä olet Jumalan lapsi. You are the child of God. Älä tee syntiä. Don't sin. Jos sinä teet syntiä, se antaa sinun lihan voita Flesh sinun sielusi. over your soul. Mutta jos sinä hyväksyt, että se synti, joka sinä olet tehnyt, ja tunnusta ja jätä se synti, sieltä Jumalalta Pyhästä Hengestä tulee se voima. Ja se voima kun tuli, se vapauttaa. And when the power comes, it sets you free. Ja sitten kun sinä olet vapaa, When you are free, mitä tulee kun olemme vapaa? what comes when we are Ilo. Ilo, joy, rauha. Oikein rauha. true peace comes. Se rauha, joka tulee Jumalalta. Comes from God. Vaikka sulla ole taistelu, mutta sinä olet rauhassa. You are in peace. Vaikka sulla kipu, vaikka sinussa on sinä olet sairas, mutta ole rauha. You are in peace. Vaikka ei ole rahaa, vaikka ei ole ruokaa, vaikka ei ole mitään, mutta sinussa on You rauha. have peace. Koska se rauha, joka tulee Jumalalta, se on oikein rauha. Is the true peace. Monet ihmisiä, joilla ei ole rauhaa, You do not have peace. mitä ne haluavat? What are they looking for? What do they want? Vaikka kristitty tapahtuu. Even for Christians, this can happen. Kristitylle tapahtuu. For Christians, the same thing can happen. Kun ne eivät tuntuu rauhaa, When they don't feel peace, mitä ne tekevät? what are they going to do? Okei, mä menen johonkin. Oh, I gotta go somewhere. Monet esimerkiksi vaikka tuleva seurakunta, People, they come to church, niillä ei ole rauhaa. they don't have peace. Voi tulla, koska ne haluaa, että ole sosiaalista. They want to go to church because they want Sosiaalisuhde. to socialize. Ne eivät ole etsiä Jumalan kansan rauhaa. Vai tulee, että okei, keskustelee, syödä ja mennä ja tulee ja... Ei semmoista ole. Not like that. Tämä ei tapahtu mitään, ei se tapahtu mitään. Nothing happens. Mutta se, joka tulee seurakunta oikein koko sydämen valmista, huomenna mä menen seurakuntaan, koska minä haluan laulaa julistaa, olen minun velisiskon kanssa, koko seurakunta yhdessä, minä haluan olla siellä, koska siellä minä haluan saada myöskin voima. You want to receive power. Eikö näin? Is it so? Koska minä tiedän sen seurakunnassa, minä voin kuuntele Jumalan sana, ja Jumalan sana on voima, ja Jumalan sana puhdistaa, ja Jumalan sana, evankelion sana, se vahvistaa meidän uskoa. Will strengthen my faith. Sen takia mä haluan And siellä. that's why I want to be there. Amen. Amen. Mä menen seurakuntaan, koska mä haluan siellä palvele Jumalan, minä I haluan. want to serve God. Mä katson, mitä mä voin auttaa siellä. I want to see what I can help there. Se on hyvä teko. What's a good work, right? Monet ne tulevat Many people come. ja hei, voimme tehdä jotain projekti. We can do some project. Onko tällä seurakunta, voimme esimerkiksi, For example, onko tällä ruokaa, me hakemme ruokaa, viemme ruokaa is there ihmisiä ja food here? We're going to take food to people. teo on hyvä. Works are good. Mutta jos pyhässä minun henkin teo on pielessä, minun elämä on pielessä. Is not the right way. Jos minussa ei ole hyvä teo, antaa maailmalle, koska tee suntia, If I'm sinning and ei ole vapaa. Vaikka minä vie ihmiselle ruokaa, jo minä ei ole vapaa, se on if I'm turha. not free, it's still Se on niin turha omalle. It's so worthless. Koska ensi teo pitää lähteä meistä Work ulos. from Ihmisiä katso. outside. Ajattele, hän on juomari, hän on ollut juomari. He has been a drunkard. Aikaisemmin hän kautti alkoholi, kautti huume. Ja katso nyt, See now. ole raamattu evankeliuman ja antaa todistu, mitä Jumalan Jeesus Kristus on tehnyt hänen elämässä. Christ has done in his life. Ja ihmiset katso, ja ihmiset, oi että kyllä, minä haluan kuuntele häntä. Se uskomatonta, mitä ole tapahtunut, hän His muuttuu. life has changed.
Eikö mahtavaa? Isn't it wonderful? Tämä on Jumalan halua. This is what God wants. Tämä me pidämme antaa ensin. This is what we need to give first. Mutta mitä se auttaa? What does it help? Tämä auttaa 6 ruokaa. To fill bags with food. Hei, onko sulla nälkä? Täällä on ruoka. Are you hungry? Here's some food. Okei, hänelle se auttaa vaikka syö ruokaa. Mutta se auttaa sinulle, se pelähtää, se vapauttaa sua. Sitten kun menee takaisin, poltta. When you go back, you're smoking. Olutta, Taking beer, alkoholi, alcohol, huumi. drugs. Auttaako sua? Does it help? Ei se auta mitään. No, it doesn't. Ensimmäinen teo pitää tapahtua meissä. Works need to happen in us. Koska teo Because works. ulkopuolella, kun se näkee, Works. ei se voi vapauttaa. It does not Ei set se auta. anybody free. It doesn't help. Semmoista on meidän taistelu. It is our battle Liha. against. Sen takia monet ihmisiä toimii lihassa, ei toimi pyhässä hengessä. Koska missä on pyhä henki, siellä on vapaus. Jos minussa ole vapaus ja minä olen vapaa, kyllä, sitten voi nähdä ulkopuolelle ja sitten voi tehdä mikä Jumalan tahto palvelu. And also hyvä. serve God according to His will. Mutta pitää miettiä asia. But we have to think about this. Niin kuin mä olen sanonut aikaisemmin. As I've said before. Voiko joko polta tupakkaa sanoa toisen, joka juo alkoholi, hei, Jeesus Kristo rakastaa sua kyllä, että Jeesus Kristo on vapauttanut mua. Jesus Christ has set me free. Hän ajattelee, että Jeesus Kristo on vapauttanut, kun hän uskoo Jeesus. Ei riittävästi usko Jeesus. Jeesus Kristuksen nimitys ei ole riittävästi, että usko semmoista. Nimitys ei riitä, että vapauta meitä. To be called believer. Vai usko Jeesus. Olla kristitty ei ole riittävästi, jos ei ole tapahtunut oikein muuttu. There has not been a true Ei tapahtu change. mitään. Nothing happens then. Koska myöskin siellä kadulla, So in the streets, diskossa, in discos, barissa on paljon ihmisiä there are kristitty. people who are called Christian. Mutta ne ole kahdessa. They are bound. They are in chains. Ja mitä se auttaa, vaikka minä olen seurakunnassa, minä käyn seurakunta, minä olen kahdessa. Ja minä sanon hänelle kyllä, että hei, juoma ei perä Jumalan valtakunta. Koska Raamattu sanoo, juoma ei perä Jumalan valtakunta. Mutta minä vien hänelle ruokaa, kun minä jätin, minä olen kristitty. Mutta mitä sitten, kun hän katsoo minulle myöhemmin seuraava viikko, polta tupakkaa. Voiko hän tule uskoon? Eikö minä antaa hänelle kivi? Mä olen kivi. Antaa hänelle kompahto. Ei etsiä Jeesus, koska ole valheettelija. Emme voi viedä semmoista evankeliumia. Joka lähtee evankeliumasta, joka ole evankeliumassa, on tosi tärkeä myöskin. Hänessä ole tapahtuu vapaus. Hänessä on tapahtuu muuttu. Tärkeä. Tosi tärkeä. Mä olen huomioinut monet naiset ja miehet vähän aikaa kun tulevat uskossa, tulee seurakunta. Ne haluaa jo, että palvelee Herraa ja mene lähtee evankeliumaan ja vielä ne ei vaan vapaudessa. Ja tiedätkö mitä ne tekevät? Ne etsiä miehiä ja esä naisia. Semmoista on. Ei. No. Mä tunnen semmoista. Ja tämä on lihan taistelu. Henki vastaan. Koska ne haluaa osoittaa ihmisille, mikä hyvä uskovainen minä olen. Sen takia minä olen evankeliumassa. Mutta jos hänessä ei ole tapahtunut muuttu, mikä evankelium hän vie? Voi tapahtua sama kuin Juda. Viime kerran mä kuuntelin tämän. Voi tapahtua sama. Juda oli 3 vuotta Jeesus Kristuksen kanssa. 3 vuotta. Monta vuotta sinä olet seurakunnassa. Ei ole tapahtunut mutta sinä haluat mennä evankelium, mutta ei ole vielä, on vielä sidottu alkoholi, tupakkaa, mitä muuta. Haureus, vaikka mitä vaan. Ei se auta. Tämä meidän taistelu. This is our battle. Onko Laurilla taistelu? Doesn't Lauri have a battle? No, minä Of course, do I have a battle? Yes. kaikki me olemme taistelussa. We have a battle. Mutta yksi tärkeä, vaikka me olemme taistelussa lihan vastaan, emme antaa, että liha tekee mitä vihollinen tahto on. Tärkeää, että taistelemme, koska pyhä henki meissä ei koskaan voi jättää meitä harjoittamaan taistelua. Jos me haluamme olla
uskollinen We Jumala. want to be faithful to God. Jo me haluamme olemme uskollinen Jumala. Ei pyhä henki koskaan jätä meitä yksin. Leave us alone. Tämä lihan taistelu When we're ei voi jäädä not koskaan. leave us alone. Jo me haluamme olla If uskollinen. we want to be faithful. Se on totta, me olemme heikko. We are weak. Monet, ne eivät halua jatkaa, They don't want to go on. koska liha kutsuu Because the takseen. flesh is taking them Maailma. backwards to the world. Ja monet, ne totelee mitä liha haluaa, ja ne ovat The lust, the maailmassa. flesh ones, and they are in the world. Ja siellä ei ole mitään iloa. And there is Siellä no ei ole joy mitään there. rauhaa. There's no peace there. Rauhaa löydämme silloin, kun meidän suurin Jumalan Jeesus Kristuksen kautta koko. Through Jesus Christ is going to be okay. Monen kristitty on ole maailmassa. Christians in the world. Ja sinä sanot, moi terve. You see, Ja sano sille, mitä kuuluu? Kaikki hyvin. They say, how are you? Everything's all right. Ei mä uskon kaikki hyvin, jos hän on kapinallinen, hän ole maailmassa. And in the world, Ei ole totta. it's true. Hän koettelee maailman rauhaa, Checking what joka ei ole rauhaa. the world is like. Mutta se veli tai sisko, joka tulee ja tervehtiä häntä, joka elää pyhässä hengessä, elää oikein. Giving the right way. Hän on taistelussa, mutta ei antanut lihalle. Tekee liha mitä haluaa. Hänessä voi sanoa iloisesti ja riemu, Jumalan rauha ja Jumalan syynä. And bless God. Ja mitä mahtavaa on semmoista, joka me tiedä joko on elää pyhässä We know hengessä. that somebody's living in the Holy Spirit. On taistelussa. He's in a battle. Mutta kuitenkin ei anta synti orja hänen elämään. The flesh. Tiedätkö mitä se tuntuu? Kun joku semmoista, joka elää pyhässä hengessä ja sanoo sinulle, Jumalan rauha, Jumalan syynä. God bless. Se koskee se voitelu sulle. Anointing touches. Se koskee. The anointing touches. Ja saada voima And you get strength sen kautta. through that. Koska se on pyhä henki hänen kautta, joka osoittaa Through him. tai puhuu, Shows että rauha ja Jumalan speak to syynä. you. Praises of God and God's blessing. Voiko syynä on semmoista ihminen, Such blessings come from kristitty, from such a so-called Christian. ja sinä mene käypä, mene kaupa, You go to the shop. ja kauppa on kasino. And there's like this. Ja veli on siellä machine of pelata foreign rahaa. machines there. So like Pelata kasino. the Ja sinä brothers katso there, hänelle. foreign Katso. machine. And Ai, veli, mitä kuuluu? Veli, sisko. oh brother. Rauha. Peace. Synausta. Be blessed. Onko se ole on hyvä Is synaus? that going to be a good blessing for you? Hei, tee parannus. No, it should be repent. Hei, veli, sisko, tee parannus. Sister, you need to repent. Sinä ole vaarassa paikassa. Joo. Yeah. Mutta sitten hänestä lähtee synaus ja synen rauha. Shalom. His mouth comes words shalom. Mikä shalom? Shalom. Tai ei ole mitään shalom. It's no shalom. Vaan ne haluaa susta, Just from the mouth. mutta sydäme But the heart tuhia, is epäpuhdas. empty. It's unclear. Ei voi samalla, mikä se samalla lähde? Samasta lähteestä ei voi lähteä makea ja karvasta Mäkeä karvasta From vettä. the Ei, same ei voi. fountain cannot spring forth bitter and sweet water. Parempi ole nöyrä. Better to be humble. Ja sano, veli, anteeksi. Brother, Anteeksi, I'm Jumala, sorry. mä tiedän, mä olen varassa. Se on I'm parempi. wrong. This is better. Ole nöyrä. Saada Jumalan A armo. humble person would Mutta se, joka tulee, tietää, että hän tupakka tai viiniä tai alkoholi, malja, ja sano sitten sinulle, shalom. Shalom. Mikä shalom? What shalom? Ei mitään shalom. It's no. Sinussa ei ole rauha. You don't have peace. Koska ei ole oikein Jumalan silmä edessä, mitä sinä teet. Ei parannus. What you're doing, you need to repent. Anteeksi, mutta jos mä olen siellä, joko mä olen Facebook siellä, että mä olen evankeliumassa siellä Facebook kautta. Evangelizing through Facebook. Mutta But katolilaiset, kuka tahansa on. being evangelizing Catholic people and any kind. Mutta monet eivät kestä Jumalan sanaa. Many people can't endure the word of God. Ne lähtee tai ei kirjoita. Either they go or they Mutta siellä but on kristitty, joka kirjoittaa Jumalan sana, vaikka ne ovat sunissa. even though they are living. Ajattele mitään. Think about it. Ne ovat sunissa, mutta sitten ne kirjoittaa Jumalan teksti. Are writing texts. Se on of teko God. pyhä. This is hypocrisy. Ei voi nähdä. It cannot Ei voisi katsoa go näin. this way. Se on tärkeä. It's important. Jos joku tietää on varassa, Knows to be wrong. on heikko, And to be weak. on langennut, on parempi olla nöyrä ja hyväksy syntiä ja tunnustaa syntiä ja odottaa Jumalan armo, että
ota vapautta ja puhdista ja ota poista suntia ja elämä puhdas. Sitten okei, voi tehdä evankelium, voi kirjoittaa semmoista evankeliumia. You can be writing. Näin on. But that's why it is. Se on parempi olla nöyrä. Better to be humble, Hyväksy tällä hetkellä minä olen vaarassa. to confess and accept it. Now, Tiedätkö mitä tapahtuu, joku tekee synti you know what happens when somebody sins? ja haluaa And he evankelion? wants to spread the gospel then. Voimatonta. Voimatonta. It's powerless. Ei lähte voimaan. No power comes forth of that person. Ja hänessä vaikuttaa niin paljon, että hän ei vapauta. Vai se sidottaa. It's more like bound. Se on tärkeää It's important olla rehellinen. to be honest. Tämä. Se on taistelu. That's a battle. Josko mulle ole tapahtunut, Sometimes it has happened to me ei jaksa. that I Ei ole can't do it voimaa. anymore. I can't. Mä oon I don't have kipeä. strength. Mä olen sairas. I'm weak. I'm Mitä sick. minä teen, Jumala? Jos minä lähden evankelion How do näin, we evangelize? kyllä en mä tiedä. God, I don't know. On heikko. I'm weak. Mutta Paavali sanoi, heikko, mutta väkevä. Paul said, Se on eri asia, ole heikko, it's different kun olla sunissa. Se on eri asia. than Minä olen heikko. Minä ei ole voima, minä olen sairaan, minä olen kipeä. Onko minä masennut, mä en tiedä. I don't know if I'm Mutta se on lihan taistelu vasta. Mutta Jumala henki sanoi, mene taistelemaan ulkona. tells you to go there, Mene evankelioimaan. go battle and do evangelism. Mutta liha sanoi, ei, älä But mene. the flesh tells you, Älä mene. don't. Sinä on heikko. You're weak. Sinä on väsynyt. You're Sinä ei ole tired. voima. You don't have Sinä on strength. voimaton. You're powerless. Se on eri asia. It's a different thing. Ole heikko, To be weak, mutta ei ole langennut. but then you haven't fallen. Ole heikko, mutta ei tehnyt You syntiä. haven't committed sin. Heikko on erilainen kuin It's syntiä. a different thing than sin. Voi tulla vaan ajatuksia, A wrong thought can enter in. mutta voi tehdä You parannus. can always repent of those wrong thoughts. Ja Jumala ottaa se pois. God removes them. Jumala henki pois. The Holy Spirit removes it from you. Mene lapsini. He says, go my Ja se son. menee evankelioon. Go to evangelize. Siellä ole tapahtunut minulle, kun mä olen evankeliomassa. Mulle tulee vähän tosi vassunut olo ja semmoista. Ja liha vähän. Kyllä sinä ei pysty. No, you can't. Katso, täällä on paljon ihmisiä, jotka pilkkaa ja Jumalan ja ne haluaa kuuntele. Kyllä, katso. Think about it. Look at this. Alussa, okei. Mä antaa traktaatti ja sitten ne, joko ne ei halua ottaa ja sitten vaan tulee vaan surullinen. I'm a bit sad. Mutta sitten tulee joko veli, And then a brother comes. tulee megafoni. Comes with a megaphone. Veli, haluatko He puhua? said, brother, you want to speak? Veli, Brother, puhu veli, tuolla on paljon ihmisiä. there's so many people here, brother. Täällä antaa. Come on, give it to me. Laita ja aloita sarnamaan. Siellä pyhä The henki. Holy Spirit Aloita kautta. starts to use you. Ja se heikko lähtee pois. Disappears. Koska se ole Jumalan tahto. Vaikka ole heikko, Even though you're weak, mutta ei sunissa. you're not in sin. Se on eri asia, jos minä heikko mä menen. Se on eri. Mutta jos minä menen sunnin kautta, There, through sin, se on vaara. Älä lähte. that's dangerous. Koska vihollinen voi tulla Because the enemy can come tehdä pahasia. and can do evil to you. Santiago, Go to Jaakobin kirja. Jaakobin kirja 4. Go to James chapter 4. Jaakobin kirja James chapter luku 4 ja 1. and verse 1. ¿De dónde viene la guerra y los pleitos entre vosotros? No es de nuestras pasiones, las cuales combaten en vuestros miembros. Mistä tulevat taistelut ja mistä riidat teidän keskuudessanne? Eikö teidän himoistanne, jotka sotivat jäsenissänne? Se on sota. It's a war. Me olemme sodassa. We are in a war. Ei vain maailman rustina vastaan, Not against the prince of the world, vaan itse. also against ourselves. Itse me olemme taistelussa. Olemme sodassa itse. We're in a war against ourselves. Koska tämä liha haluaa antaa me The flesh placer give us pleasures. Niin, nautintoa. nautintoa. Koska tämä liha haluaa me antaa me nautintoa. This flesh wants us Sen takia me olemme taistelussa. and we are in a battle. Se on It's true. esimerkiksi. For example, Tämä on yksinkertainen asia. this is a simple thing. Se, joka ei ole naimisissa The one who is not married ja ole yksi, and is alone haluaa löytää joukko. wants to find somebody.
Eikö näin? Isn't Se on it true? totta. It's true. Koska Pauli sanoi, Because Paul said parempi it is että better naimisiin to marry kuin polta. than to burn with passion. Mutta minä sanon Jumala. But I told God, Jumala, mutta missä mä löytän? from where do I find Mulla on 1, 2, 3, 50 vuotta yksi, mutta ei tule kukaan. Ketä tuli? But nobody has come. Ja? Yeah. Ja me olemme ihminen. And we are people. Ja ihmisiä ole hormonia. People have hormones and Eikö näin? isn't it true? Jos olet tulee hullu. Sometimes you can Ihmisiä joko tulee hullu. some people go Koska kaipaa. Ei halua yksi. they yearn and Koska lihalle ei ole riittävästi vaieta Jeesus hänessä. Ja ole Jeesus Kristuksen morsia. to be a bride Lihalle ei ole riitä. that Jesus Christ is in you. For a Ei sinä ole yksi. No, you're Aika menee. time goes. Kyllä mene siellä maailmaamme. Just go in the world. Mene maailma, siellä mene disko, mene siellä baari, mene siellä kadulla, siellä loita mitä vaan. Find anybody there. Eikö niin näin? Isn't it so? Ja Facebook. Facebook. And Tämä on suuri assi satana. that's a big weapon of Satan. This Se on Facebook. suuri assi satana. It's a big weapon of Satan. Suuri assi satana. Siellä on niin sastainen. He is so filthy there. Tämä internet, tämä Facebook. Mä olen sanonut Jumala, sano minulle, onko se totta? Tell me it is true. Onko minä valhe? 1% on hyvä 1% ja 91% on satanasta. let's say Tämä. 9% is from Satan there. Eikö se totta? Isn't it true?